Moikka! Tervetuloa Tietäjän polulla kanavalle. Mä olen Suhosen Tero ja näin ensi töikseni lupaan tässä olla jatkossa aktiivisempi ja tuottaa tänne tämän 2025 kesän ja syksyn aikana sisältöä selvästi aktiivisemmin mitä tähän mennessä. Jos tykkäät tästä kanavasta, niin laita peukkua ylös ja jos tuntuu, että jotkut ystävät, tuttavat vois saada jotain tästä kanavasta, jostakin teemasta, asiasta, mitä täällä käsitellään, niin laita linkkiä kulkemaan eteenpäin. Laita hyvä kiertämään, jos koet, että saat itse tästä jotakin sinne sydämeesi. Tämän videon aiheena on tällainen tuore, uusi, inspiroiva idea, pienryhmätyöskentely ja ikään kuin sen pienryhmätyöskentelyn mahdollistava yhdessä luotu tila ja ikään kuin portti, initiaatio astua uuteen. Ja mä sain idean tähän, tai mä koen, että mulle annettiin tällainen vähän niin kuin kehotus, missä tietenkin saan käyttää vapaata tahtoa, haluanko lähteä toteuttamaan tätä viemään eteenpäin, ja tämä tuntuu omassa sydämessä kyllä hirveän kivalta idealta. Sain tämän tovi sitten matkatessani tonne Oulun pohjoisen suuntaan, itse asiassa Muhokselle. Siinä matkan alkutaipaleella pysähdyin Pietarsaareen ja yhden tutun mökillä pidettiin semmoinen pieni intiimiseremonia kaakaon, kristallien, rumpujen ja tällaisen intuitiivisen äänimaailman syleilyssä. Ja keskellä sitä seremoniaa mä olin rummuttamassa. En muista, mahtoiko olla jopa sellainen hetki, että lauloin jotakin energiaa virtasi lävitse äänen muodossa. Joka tapauksessa sellainen vähän niin kuin ei-tietämisen tila, niin yhtäkkiä vaan tietoisuuteen tipahtaa sellainen kehotus, että ala järjestää pieniä hoidollisia seremonioita, joiden kesto on 4–4,5 tuntia. Ja ryhmän koko on 6+1. Ja mä olin vähän ihmeessäni, että mitä oikein tapahtuu. Ja ehkä minuutin tai 2 sitä asiaa hiukan mielessäni pyörittelin, mutta sitten koska seremonia oli kesken, niin päästin siitä irti ja annoin sen tietoisen mielen mennä taas vähän niin kuin taka-alalle, mikä yleensä seremoniassa onkin taka-alalla. Ja mä muutaman päivän ajan sitten vähän niin maistelin tätä ideaa ja mä kirjoittelin pikkusen siitä jalostettuja ideoita ylös ja vähän sain sitten jakaa tätä ideaa ja jalostettuja ideoita ystäville ja sain sieltä ihan hyvää sparrausta ja hyvää peilausta. Ja sitten tuli sellainen hetki, että mä ajattelin, että okei, että toukokuun lopun uusi kuu, se on hyvä päivä julkaista tämä uusi idea ja uusi tämmöinen niin kuin tekemisen muoto. Mutta sitten kävikin sillä lailla, että mä tulin edeltävänä yönä kipeäksi ja olin selvästi kuumeessa ja olin koko yön lähestulkoon hereillä. Ja lisäksi se oli sellainen hyvin tietoinen tila, missä mä olin, vähän niin kuin rukouksen tila, missä mä koko ajan kiitin sitä kaikkea, mikä mun kehosta ja koko systeemistä, mun koko olemuksesta poistui sen kuumeen ja sairastelun aikana. Mulla oli myöskin niin kuin vatsatauti ja
Mä olin ensimmäiset 1,5–2 vuorokautta melkein kokonaan petin pohjalla ja sen jälkeen kun mä aloin tokentua, niin tuntuu, että elimistö oli hyvin herkkä reagoimaan sille, mikä on hyväksi ja mikä ei ole hyväksi. Mä sain tavallaan hyvin tarkkaa informaatiota siitä, mitä mä karsin ruokavaliostani nyt pois, mitä mä vähennän selvästi, mitä mä lisään. Ja mä olin koko viikon tämmöisessä, voisi sanoa kuoleman syklissä, puhdistumisen, tyhjentymisen syklissä. Mulla lähti paino 4,5 kiloa pois ja sitten tuonnempana tuli pari kiloa takaisin, mutta selvästi semmoinen 2,5 kiloa oli ylimääräistä ja se ei ollut pelkästään sitä fyysistä painoa, vaan mä oon aikaisemminkin huomannut, että kun meillä on systeemissä turhaa kuonaa mielen päällä, ne voi olla erilaisia haasteita vaikka ihmissuhteissa, erilaista mentaalista kuonaa, meidän omiin uskomuksiin, mitkä ei enää palvele meitä. Ja sitten tietenkin myöskin emotionaalista suhjua, emotionaalista taakkaa. Ja mä oon monasti huomannut tänne, että jossain kohtaa, jos tällaista on liikaa, niin me saatetaan tulla kipeäksi ja silloin tulee pysähdys ja tulee tällainen tyhjentyminen ja niin kävi nytkin. Et huomasi selvästi taas jälkikäteen oivalsi, että sellainen ylimääräinen höttö ja paino, mitä kuljetti mukana, niin se ei ollut pelkästään sitä fyysistä höttöä, vaan siinä oli myöskin jotakin paljon tuollaista hienovaraisempaa mukana. Ja nyt tämä viikko, nyt on torstai-päivä, niin tämä on ollut sitten tämmöistä uudelleen rakentamisen aikaa. Ja jos toi viime viikko, voisi sanoa, että sillä lailla niin kuin symbolisesti se tuntui musta siltä, niin kuin käärme olisi purrut mua. Ja mä olin siinä ensimmäisenä yönä hyvin niin kuin tietoinen, että elimistössä on ikään kuin myrkky. Ja mä taistelen ikään kuin kuolemaa vastaan, että mä säilyn hengissä. Ja silti on tieto siitä, että tämä myrkky on itse asiassa hyvä, puhdistava, mikä sieltä elimistöstä todellakin haihduttaa, häätää pois kaiken tarpeettoman. Niin tämä viikko on ollut enemmänkin sitten, että ikään kuin se käärme loisi uutta nahkaansa ja tässä saa ihmetellä nyt, että minkälainen se nahka, minkälainen kuviointi sillä on, minkälainen on tämä uusi nahka, jossa saa sitten totuttautua lepäämään ja luomaan. Ja itse asiassa ymmärsin myöskin ihan heti silloin ensimmäisenä yönä, uuden kuun vastaisena yönä, että ei ole aika vielä puhua tästä, tuoda tätä julki. Ja sitten tuli seuraavana päivänä varmistus vielä siihen, että tämä, jolloin mä ensimmäisen kerran puhuin tässä sosiaalisessa mediassa, oli 3.6.2025 ja päivä on siis 3.6 ja 2025.9. 369 päivä ja tämä 369 on jollain tavalla hyvin voimakas luomisen lukuyhdistelmä ja itse asiassa tämä 369 toistuu jännästi tässä kesäkuussa 3 kertaa. Eli tämän 3. päivän jälkeen 12. päivä 1 + 2 on 3. Me ollaan taas 369 päivän ja energian luomisen, energian äärellä. Ja seuraava on sitten taas 9 päivän päästä 21. päivä ja taas 9 päivän päästä ollaan samojen energioiden äärellä, kun on 30.6.2025. Tuli jollain tavalla semmoinen vahvistus, että okei, että oikea päivä laittaa tämä ikään kuin tämä uusi ulkomaailmaan on tosiaankin 3.6.2025. Ja mä haluan kertoa nyt pikkusen siitä energiasta ja tästä, miten mä koin ja mitä mä oivalsin sen jälkeen, kun tämä kehotus lähtee tällaista pienryhmätyöskentelyä tarjoamaan ja kun mä jalostin sitä, niin mitä mä ymmärsin ja mitä
tietoa mä sain sitten lisää, mitä mulle annettiin. Tuohan on loppupeleissä aika lyhyt aika. Normaalisti mä pidän, tai tavallisimmin mun seremoniat kestää 3–3,5 tuntia. Tässä olisi nyt 4–4,5 tuntia. Se ei ole niin kauhean paljon pidempi, mutta tähän rakentui kuitenkin sitten jotakin ajallisesti, mitä tapahtuu ennen varsinaista kokoontumista ja mitä tapahtuu sitten sen jälkeen. Ja mä mietin myöskin sitä, että miten muutokset, tämmöiset niin kuin isot transformaatiot, metamorfoosit, miten ne oikein syntyy, minkälaisissa tilanteissa ne syntyy. Okei, ne voi syntyä sellaisissa tilanteissa, kun me kohdataan vaikka kuolema, me kohdataan joku hyvin voimakas tapahtuma elämässä, me voidaan menettää työ, parisuhde tai joku tärkeä ihmissuhde voi päättyä ja niin edelleen. Ja tämä on ihan selvä juttu, mutta miten ne sitten syntyy, ne muutokset, minkälaiset niin kuin, olosuhteet on otolliset muutokselle, kun me lähdetään niin kuin vapaaehtoisesti tekemään sitä. Ja itsekin mä epäilin sitä, että onko se mahdollista näin ikään kuin lyhyellä aikajänteellä saada aikaan isoa muutosta. Mutta sitten kun sitä miettii, että milloin niin kuin muutos tapahtuu, niin se muutoshan tapahtuu aina yhdessä hetkessä. Se on joku pieni hetki. Se on niin kuin nanosekunnin hetki, missä se muutos tapahtuu. Ja okei, se nanosekunnin hetki voi joskus olla 8 päivän retriitin keskellä, jossa olosuhteet on oikeat. Tai pitkän viikonloppuretriitin yhteydessä, jolloin olosuhteet on oikeat ja jolloin on itse valmis. Mutta sehän voi tapahtua niin kuin ilman mitään, vaikka kun sä olet tuolla ulkona luonnossa, niin jossain hetkessä. Ja mä ymmärsin, että tämä on myöskin mahdollista luoda sellainen tila, missä on turvallista olla, missä kaikki tulee yhteen omasta tahdosta. Se tahto on todella merkityksellinen tässä. Meillä on vahva halu tulla yhteen, tulla kohtaamaan jotakin itsessä ja yhdessä, astumaan jostain portista läpi yksin ja yhdessä. Mitä se tarkoittaakaan sitten jokaisen matkalla, jokaisen elämässä. Mä oivalsin, että hei, tämä on mahdollista ja tämmöiselle tilalle, tämmöiselle pienelle kollektiiville on myöskin kysyntää, on tarvetta. Mä oon paljon pitänyt seremonioita ja tehnyt miesten kanssa esimerkiksi työtä viimeisin vuosina, jossa ryhmäkoot on ollut isompia. Ja kun mä mietin 6+1 ryhmäkokoa, niin mä oivalsin itse, että hei, että itse asiassa tämä pieni ryhmä, mikä mahdollistaa hieman syvemmälle astumisen kuin vaikka 12 hengen ryhmässä, missä vaikka seremonia, mihin liittyy kanavointia äänen kautta. Ääni on mulle se instrumentti, tai minä olen se instrumentti, jonka läpi äänet virtaa energiana. Ja mä koen monasti, että se ääni voi olla hyvin ravisuttavaa, möyhivää ja jotakin tilaa tekevää ja irtipäästävää. Ja joskus se voi olla hyvin hienovarasta ja korkeata, mikä taas sit tuo tilaan jotakin, millä täyttyä. Niin pienempi ryhmä mahdollistaa sen, että tällainen ikään kuin hoidollinen aspekti on paljon yksilöllisempi. Tässä on mahdollista, jos on vaikka 12 henkeä ja 3 tunnin seremonia, niin jos meillä on vähän pidempi tämmöinen seremoniallinen hetki ja meitä on puolet vähemmän, niin totta kai siinä on mahdollista päästä myöskin koskettamaan jotakin sellaista syvyyttä, mitä ei välttämättä isomman ryhmän kanssa päästä koskettamaan. Tietenkin tässä on aina se oma vapaa tahto, oma halu, oma vilpitön sydämen tahto äärimmäisen niin kuin tärkeässä osassa. Ja se, minkä takia ryhmä on sitten eri juttu kuin se, että tehdään työtä yksin, mikä on tietenkin ehdottomasti myöskin tärkeää, että me tehdään yhdessä työtä. Ja vaikka isommassakin kollektiivissa, niin tällainen pieni ryhmä, missä kaikilla on se vahva sydämen tahto astua uuteen, niin sen voima on
älyttömän paljon isompi kuin se, että sä lähdet itseksesi tekemään. Tarkoitan sitä, että jos sä tulet tilaan, missä on 6 muuta, ja sä tahdot vilpittömästi itsellesi sitä korkeinta parasta tähän hetkeen, mitä se sitten ikinä onkaan, pyydät harmoniaa ja tasapainoa. Ja samanaikaisesti pyyteettä sä toivot ja pyydät sitä myöskin muille, niin sehän on heti niin kuin 6-kertainen energia, mitä kaikki siinä kollektiivissa mukana olevat voivat ottaa vastaan. Ja se on tietenkin paljon enemmän, mihin me pystytään yksin. Tämä ajatus jalostui, tämä idea jalostui nyt sellaiseksi, että mä teen näitä toistaiseksi täällä Raumalla, täällä kotona, missä mä nytkin olen. Tää on se tila, olohuone, mihin hyvin mahtuu tällainen pieni ryhmä ja pystytään tekemään monennäköistä työskentelyä. Ja teen myöskin tässä lähialueilla. En toistaiseksi matkusta mihinkään hirveän pitkälle, vaan sekin oli ohjaus, että tee ensin näitä tällä lähialueella. Ja ajattelin tämän kesän ja alkusyksyn ajan tutkia ja testata tätä, miten tämä dynamiikka ja kaikki toimii ja mihin suuntaan sitä voisi lähteä kehittämään ja viilaamaan. Ja pähkinänkuoressa tämä lähtisi siitä, että kun 6 ihmistä on ilmoittautunut, niin silloin se on kasassa. Ja tässä on jotenkin sellainen niin kuin kiva viba mun mielestä siinä mielessä, että sehän voi se ryhmä joskus koostua niinkin, että okei, että hei, meitä olisi 6 täällä, me haluttaisiin työskennellä tällaisessa pienryhmässä, mutta mä enemmänkin näkisin, että tämä tulee sillä lailla, että ihmiset ilmoittautuu ja siellä voi olla tuttuja muutamia toisilleen, mutta enemmänkin siellä olisi kuitenkin sitä mahdollisuutta, että ihmiset ilmoittautuu, tulee eri suunnilta ja eri paikoista ja siinä on myöskin mun mielestä iso rikkaus, kun me tutustutaan, tullaan yhteen, eikä me tunnetakaan vielä toisia. Ja tämä alkaisi sillä lailla, että mä haluaisin jokaisen kanssa käydä pienen keskustelun, lähettäisin pienen sellaisen esitietokyselyn missä saisi selville pikkusen, että mitä oikeasti siellä elämässä on tällä hetkellä menossa, mistä tulee ja mikä on se tarkoitus, mikä on se merkitys, mikä on se kipinä, minkä takia juuri nyt kokee, että tämä olisi itselle tärkeä, merkityksellinen portti, merkityksellinen askel ottaa. Mikä on se muutos, mitä kohti haluaa astua nyt. Ja tämän jälkeen olisi tarkoitus perustaa WhatsApp-ryhmä, jonne voitaisiin laittaa pieni esittely, jolloin päästäisiin jo ikään kuin aloittamaan se työ yhdessä. Jokainen saisi hiukan kertoa itsestään sen, mitä tahtoo kertoa ja saisi aidosti tulla omana itsenä siihen ryhmään. Mitään ei tarvii esittää. Se onkin sellainen niin kuin tämän pienryhmän tarkoitus myöskin, että kaikki mitä sinä kannat mukanasi, kaikki sun haavat, kaikki se kipu, toisaalta kaikki se työ, mitä sä olet tehnyt, mitä sä olet oivaltanut, kaikki sun lahjat ja se rikkaus, mitä sä kannat mukana, sä saat tuoda sen kaiken siihen ryhmään, tähän tilaan ja mitään ei tarvitse peittää. Kaikki saa tulla nähdyksi, kaikki saa tulla kuulluksi, koska kukaan meistä ei ole valmis. Meillä kaikilla on kuitenkin koko ajan joskus enemmän, joskus vähemmän haasteita. Ja mä tuun itse olemaan tässä ryhmässä mukana, vaikka mä oon koolle kutsuja, niin mä tiedän ihan kokemuksesta tiedän, että mulla on varmasti paljon, mitä mä voin saada, niin kuin kaikilla, ja mulla on jotakin, mitä mä pystyn antamaan, niin kuin kaikilla meillä on. Ja siinä mielessä tämä on itseään myöskin hyvin inspiroivaa, koska mä tiedän, että tämä on sellainen paikka, missä mä voin tosi paljon oppia, mikä on mulle nyt kaikkein paras paikka oppia tekemään työtä pienen ryhmän kanssa. Ja mä koen, että ainakin tällä hetkellä, että mä oon parhaimmillani, kun tämä ryhmä on pieni ja on ikään kuin potentiaali sille, että astutaan yhdessä jonnekin vähän syvempään tutkimaan jotakin
mihin me ei olla ehkä uskallettu tai mihin me ollaan osattu astua ennen. Mutta nyt me ollaan sen äärellä ja me tehdään se yhdessä. Tämä on myöskin, tämä aika on, tämä on voimakasta kanssaluomisen aikaa, niin se on myöskin hyvä ymmärtää, että jokainen, ketä ryhmään tulee, jokaisen ikään kuin rooli, jos nyt voi puhua, rooli on vähän tyhmä sanakin, mutta sanotaan, että kaikki on yhdenvertaisia, tasavertaisia. Kukaan ei ole kenenkään edellä tai kenenkään yläpuolella, alapuolella, kenenkään takana, vaan kaikki ollaan täydellisiä tälle hetkelle ja tietenkin kaikki ollaan myöskin huomiselle, tuntemattomalle, täysin keskeneräisiä. Sitten kun nämä alkuhaastattelut, kyselyt on tehty ja tiedetään vähän missä mennään, on pidetty tämä luotu ryhmä ja tehty esittelyt, niin sitten on se aika, jolloin kokoonnutaan yhteen. Ja lähtökohtaisesti tällä Raumalla on nyt ajatellut, että torstait ja sunnuntait olisi sellaisia päiviä. Ehkä mieluimmin jopa toi sunnuntai, jolloin olisi vähän väljempi se aikataulu. Ja mulla on muutamia ajatuksia, tai sanotaan näin, että mulla on oikeastaan niin kuin työkalupakissa monenlaisia työkaluja sille, mitä siinä hetkessä, kun tullaan yhteen, voidaan tehdä. Mutta mä pyrin pitämään tilan todella puhtaana sille, että juuri se, mikä sille ryhmälle, sille kollektiiville on parasta, se teema voi valjeta sinä päivänä, että tämä on tällainen, tämä on vaikka syvän maskuliinihaavan eheyttäminen, vaikka siellä olisi paikalla pelkästään naisia. Tai sitten se voi olla vaikka feminiinin ja maskuliinin harmonisointi meidän sisällä, jota kautta pystytään sitä harmoniaa luomaan myöskin meidän ympärille. Tai se voi olla joskus yhteys tonne sielun viisauteen ja akaasisiin arkistoihin, luonnonmoistiin. Tai se voi olla yhteys maahan, yhteys omaan juureen ja semmoisen niin elämän energian kutsuminen takaisin kaikista niistä sidoksista, minne on jäänyt rippeitä siitä meidän energiasta. Tai jotain ihan muuta. Eli mä haluan pitää tämän tilan vapaana ja ikään kuin se teema saa syntyä, koska se on ihan varmaa, että se on aina ihan uniikki. Ei ole mitään patenttiratkaisua, että tämä on nyt niin kuin, tämä eka pienryhmä on tämmöinen ja sitten sitä monistetaan. Ei, vaan mä tiedän, että se tulee olemaan aina omanlainen se ikään kuin se energia ja se teema, minkä kanssa me työskennellään. Ja mä oon tehnyt paljon työtä tuon Tusujilheimon Kaakaon kanssa. Kaaka on hyvin rakas ja läheinen opas ja ystävä. Ja uskoisin, että Kaakaon kanssa tehdään myöskin tämän pienryhmän kesken, kun tullaan koolle, niin työtä. Tai sitten se voi olla joku muu tällainen korkeavärähteinen eliksiiri, missä mä käytän erilaisia hyvin ravinnetiheitä maustekasveja, yrttejä, lääkinnällisiä sieniä, adaptogeenejä sekä myöskin värähtelyuutteita, kiviuutteita. Ja tämän lisäksi tuli myöskin ohjaus siihen, että mä aion valmistaa luomuhunajapohjaisia rohdoksia, hyvin ravinnerikkaita, ravinnetiheitä, hyvin korkeavärähteisiä myöskin, joiden hyvinkin voimakkaaseen kohottavaan, tietoisuutta avartavaan energiaan me pystytään myöskin sit kytkeytymään, kun me tullaan yhteen. Ja sitten on olemassa myöskin siihen mahdollisuus, että kun mulla on tuommoinen alati kasvava uutepankki, niin jos haluaa tämän yhteiskokoontumisen jälkeen sitten työskennellä vielä uutteiden kanssa. Nuo uutteet on sellaisia, että siellä on mahdollista rakentaa semmoinen uutekombinaatio, minkä kanssa on mahdollista saada tukea vaikka varjotyöskentelyyn, surutyöskentelyyn, rohkeuden, itseluottamuksen parissa työskentelyyn
tai vaikka intuitiivisen kapasiteetin niin kuin valjastamiseen kokonaisvaltaisemmin käytäntöön. Siellä on erilaisia mahdollisuuksia ja me voidaan itse asiassa sitten rakentaa yhdessä intuitiivisesti ja myöskin sitten sen oman tuntemuksen ja ihan niin kuin tahdonkin mukaan, niin voidaan rakentaa sellaisia uutekombinaatioita, minkä saa sitten mukaansa tämän kokoontumisen jälkeen. Ja mä kerron sitten ohjeet siitä, miten niitä käyttää ja mitä ottaa huomioon. Ja sitten tämän kokoontumisen jälkeen on tarkoitus ottaa jälkiintegraatio, tällainen etäkokoontuminen viikon tai 2 viikon kuluttua. Ja sitten katsoa, että mitä tämän jälkeen. Tämä pienryhmä saa jäädä ikään kuin eloon ja se on äärimmäisen arvokasta, että siellä pystytään integroimaan ja jakamaan esimerkiksi sinne WhatsApp-ryhmään omaa kokemusta, omaa matkaa. Ja se onkin tosi tärkeää aina integroida kokemuksia, eritoten tällaisia niin kuin syviä kokemuksia, mitkä vie meitä kohti muutosta, niin jollain tavalla toi ryhmä ja se, että sinne voi sanallistaa, kirjoittaa tai laittaa vaikka ääniviestiä tai videota, niin se on äärimmäisen hyvä keino. Mutta on myös muitakin, vaikka abstrakti maalaaminen, runot, intuitiiviset tarinat. On monenlaisia juttuja ja riippuu sitten, että mitä sieltä tulee integroitavaksi. Joskus sieltä voi tulla pintaan vaikka tukahdutettua vihaa ja silloin me voidaan tarvitakin erilaisia kehollisia metodeita, miten sitä vapauttaa ja purkaa. Se voi olla, että kun tullaan yhteen, niin sieltä lähtee tulppa pois sieltä tankkiautosta ja sitten se vaatii vielä vähän jatkopurkua myöhemmin. Mutta tämä ryhmän tuki ja tällainen niin kuin ihan tietoinen integraatio on tässä tietenkin oleellisen tärkeää. Ja pähkinänkuoressa tämä olisi käytännössä nyt niin kuin tässä ja se voi olla, että tässä syntyy sitten jotakin lisää, mutta mä todella sydämestäni toivon ja mulla on semmoinen vahva tunne siitä myöskin, että näitä pienryhmiä tässä nyt syntyy ja ne voi todellakin olla teemaltaan ja energialtaan ja kollektiiviltaan hyvin erilaisia. Ja jossain kohtaa, kun näitä pienryhmiä on enemmän, niin silloin näistä pienryhmistä voi syntyä uusia ryhmiä, joiden kanssa lähdetään sitten tekemään jotakin erilaista työskentelyä, mistä en vielä tiedä yhtään mitään. Enkä nytkään tiedä, minkä teemojen kanssa tullaan työskentelemään, mutta tälle on hyvin vahva kutsu. Ja mä oon tästä todella innoissani, mä oon todella kiitollinen myös ja todella inspiroitunut, koska mä oon tehnyt itseni kanssa aikamoisia syväsukelluksia. Mä oon tavallaan joutunut puun ja kuoren väliin burnoutin, masennuksen jälkeen, kun en vielä antautunut ja sain vasempaan lonkkaan reisiluun kaulan ja pään sisälle luukasvain löydöksen, joka pakotti mut silmitysten niin kuin itseni kanssa, koska mä joudun kohtaamaan kuoleman ja kuoleman pelon. Ja mun muutos lähti liikkeelle siitä ja se oli tavallaan, mä jouduin tosiaankin puun ja kuoren väliin, mä en tahtonut sinne, vaan mut laitettiin sinne. Mutta tämän jälkeen, kun mulla on syntynyt rohkeutta, niin mä oon tehnyt tosi paljon asioita, haastanut itseäni, mennyt kohti sellaisia asioita, mitkä menee oman mukavuusalueen ulkopuolelle, kohdannut itseni omia varjojani ja mä todella oon saanut siitä valtavan paljon ja tämmöinen syvempi työskentely myöskin inspiroi mua äärimmäisen paljon. Ja se ei tarkoita sitä,
että se syvä työskentely olisi jollain tavalla hirvittävän tuskaista. Se voi olla sitäkin, mutta se voi olla myöskin jotakin, mikä vapauttaa tosi paljon iloa ja kepeyttä, ja se voi joskus ollakin se muutos, astuminen uuteen, niin se voi ollakin hyvin voimakkaasti sellaista ilon täytteistä. Meillä on kaikilla aivan yksilöllinen oma polku, oma matka, omat haasteet, omat traumat, omat lahjat, ja se ei todellakaan tarkoita sitä, että kaikki menisi aina kivun kautta. Meillä on aina vapaa tahto ja mahdollisuus valita mennä myöskin helpomman kautta. Joskus vaan tuntuu, tai usein tuntuu, että se vaikeampi tie on helpompi. Mutta tämä pienryhmä mahdollistaisi myöskin sen, että ei tarvitse mennä vaikeamman kautta, vaan turvallinen tila, missä sä olet tasavertainen jokaisen kanssa ja saat olla juuri se, ketä olet, niin sä voit vapaaehtoisesti lähteä kohti muutosta ilman lähtökohtaisesti sitä kovaa kipua ja traumaa. Okei. Siinä oli pähkinänkuoressa se, mitä halusin tästä sanoa, kertoa, jakaa. O yhteydessä, jos tämä kutsuu sinua, ja jos sinulle tulee sellainen vahva fiilis, vaikka ei tämä kutsuisi sinua, että tämä olisi jollekin sun ystävälle, tutulle, mikä voisi hänelle olla paikallaan tai jota voisi kiinnostaa, niin vinkkaa eteenpäin. Ja niinhän tämä menee, että me ei olla valmiita muutokselle ennen kuin me ollaan valmiita. Vaikka me tiedetään, että mä kaipaisin muutosta, niin me voidaan olla, ja yleensä se kestää aika pitkänkin aikaa se vaihe, jos me kerätään sitä rohkeutta, että uskallanko mä. Melkein uskallan, mutta en ihan uskalla vielä. Ja jossain kohtaa sitten tulee se katalyyttikohta, se kynnys, että hei, et nyt mä uskallan ottaa ton askeleen. Mä uskallan astua tuosta jyrkänteeltä alas ja mä luotan, että mun siivet aukeaa ja mun siivet kantaa ja että elämä kantaa. Joten tämä pienryhmätyöskentely ei ole, se todellakaan tämä ei ole kaikille, mutta tämä voi olla just sulle. Tämä voi olla just sun ystävälle, mutta muista, että ketään ei voi pakottaa, vaan se vapaa tahto ja oma sydämen tahto, vilpitön sydämen tahto on tässä avainasemassa. Ja kun me se valjastetaan energiaksi ja meidän sen työskentelyn taakse yhdessä, niin siinä on voimaa äärimmäisen paljon. Okei, kiitos kun kuuntelit, katselit ja toivon sulle ihan älyttömän mahtavaa tätä hetkeä, missä ootkaan, mitä sitten teetkään ja kaikkea parhautta sun elämään. Moi moi!